Tervetuloa seuraamaan Minecraft-uutisia. Olen teidän juontajanne Tubaaja. Tällä viikolla tai tässä lähiaikoina ei nyt ole tapahtunut mitään kauhean erikoista, mutta käydään silti läpi pienimmätkin asiat, mitä nyt on tapahtunut. B2VTAK, pahoittelut jos lausuin nimen väärin, on ilmoittanut sulkevansa kahvimaan. Kahvimaa on siis pieni minipelipalvelin ja joo, siellä oli hauskoja minipelejä. Me pelasin siellä kahvisotaa. Pärinäcraftin survivalin pääsee nyt 1.13.2 versiolla ja survivalin endi on resetattu. Suomalainen YouTubettaja Allu eli Aleksi L on saanut 700 tilaajaa täyteen. Onnittelut hänelle. DTM Jonne Juubes on lähtenyt mutimaan ylläpidosta. Tämän takia DTM 4.0 myöhästyy tai ei tule ollenkaan ja se on palautettu takaisin aikaisempaan versioon. Tämän lisäksi Survival on nyt saanut paljon huomiota Motimaan ylläpidolta. Toivotaan, että DTM ja Survival tulevat toimimaan jatkossa Motimaassa. Tämän lisäksi vaikuttaa sille, että pommitus Alpha on lähtenyt Motimaasta kokonaan pois. Tämän kerran viimeinen ilmoitus koskee Slinkonia. Slinkon on aloittanut Minecraft Suomi-nimisen YouTube-kanavan, jonne suomalaiset Minecraft-youtubettajat voivat tehdä heidän avustuksellaan videoita. Omasta mielestäni tämä on erittäin hyvä tapa pienille ja vähän suuremmillekin YouTubettajille saada lisää katsojia. Itse en ole vielä täysin varma siitä, aionko kanavalle tehdä videota. Monet ovat sitä pyytäneet ja harkitsen asiaa. Siinä oli kaikki uutiset tällä kertaa. Toivon, että nautitte. Nähdään taas jatkossa. Tududu.